Vähän tuntuu hankalalta tuo nykyaikana parisuhteen rakentaminen. Mulla jäi sitä eka viime suhteessa semmonen niinku muksuntekovaihe päälle. Onko se nyt ihan ajatu tän loppuun, että Tinderistä suoraan lapsentekoon ja sitten niin... Niin. Sinun nyt pitäis ensinnäkin lähteä ihan vaan avoimen mieleen. Transseksuaali nainen, mies... Joo, mennään sillä miehellä. Löytyi siis niin hyvää immeen, että pakko tuosta on pitää kiinni. Mä oikein tiedän, pitääkö mun panostaa tai budjetoida siihen, että onko ne vieressä joku. Sinä ja sinun varmasti olkapäihin yllättyvät sukaan. Kyllä. Pituiks mä en? Pitkäaikaan mulla ei ole tämmöistä elämäiloa. Teillä menee vissiin vähän paremmin eteen. Joo. Onko mulla mitään markkina-arvoa? Siellä on semmonen saatana mittari, mikä kertoo, mitenkä suositus nää oot tai et oo. Niin se kun menee pakkasen puolelle, niin tietää, että masuurin kanssa mennään loppuun. Ette työ mitä ois tarvinnut? Ei vittu, ei tärppää. Mutta ei se siis sinun niskolle päädy, jos minä tätä kenkään saa tai hommat loppuun. Että... Sä pärjät, kyllä mä luotan siihen ja... Mulla on varaa olla 3 kuukautta pelkällä tuella. Jos sulla on joku unelma päämääränä, ja sä rupeet aikuistumaan, sä tajut, että ei tää riitä enää tää unelma vittu yhtään mihinkään. Jos mä vaan päästisin irti ratista. Mä en jaksa enää tämmöstä vitun paskaa. Kai se on vitun vaikea löytää ketään mieleistä, kun ei oo itellekään mieliks välillä. Mitkä oli ne jutut, kun on niin paljon tapahtunut, että ei ole pää pysynyt perässä? On se vaan elämän käsikirjoitus semmoinen, että sitä, vaikka kuinka yrittää itse kirjoittaa, niin joku keksi aina paremmat blogisti sinne välillä. Vitun kusipää, kun sä oot etänyt läppää siitä, että joko ikisinku tai isäpuoli, niin hänellä on 2 lasta. Onko se jotain viikonloppusuunnitelmia? Lyhyesti sanottuna käyn treffeillä. Hänessä on niinku luukit ihan 10/10 ja... Tää on viimeinen yritys. Jos ei nyt tää tällä kertaa lähe, niin ei sitten. Sitten mä enää jaksa.